Hey guys, a quick announcement before I start this review. Yes, I am doing this review in Finnish because a fan on Steam requested me to review again in Finnish, and I can't turn a request down from a fan now, can I? But don't worry, I am gonna put subtitles on this video eventually. Also, even though this review is in Finnish, the end slate is going to be in English. So, here we go. Tervehdys, hyvät naiset ja herrat. Ja tervetuloa tämän X-Editious Reviews-jakson pariin. Tässä jaksossa arvostelen Blades of Steel-pelin 8-bittiselle Nintendolle. Oletteko valmiita näkemään parhaan jääkiekkopelin 8-bittisellä Nintendolla? Niin minäkin. Mutta ensin. Intro pyörimään. X-Editious Reviews. Joten, Blades of Steel. No jos totta puhutaan, niin olin kuullut tästä pelistä ennenkin. Ja olin kyllä kiinnostunut pelistä. Joten viime vuonna näin tämän pelin Peräkontti-Kirppiksellä Tampereella, täällä mun kotikaupungissa. Ja ostin sen hätelemättä. Ja tykkäsin siitä. Joten pistetään sitä arvostelu käyntiin. Ja katsotaan millainen peli tää on. Blades of Steel. Joten aloitetaan pelin näyttävyydellä, koska tässä pelissä ei ole tarinaa. Se on okei. Grafiikka oli ihan varmasti hyvän näköinen vuonna 1990, jolloin tämä peli julkaistiin Euroopassa. Mutta nykyajan standardeilla pelin ulkoasu on vähän vanhentunut. Musiikki taas on myös ihan ok tasoa, mutta yksi asia mikä ei ole kestänyt ajan hammasta on pelin puheäänet. Otetaanpa esimerkiksi se puhe kun syötetään. Kuunnelkaas. Eikö kuulosta aika vanhentuneelta? Sitähän minäkin. Joten pelin näyttävyys on ihan okei. Mutta onko pelin pelattavuus kokenut saman kohtalon? No ei tietenkään ole. Ja tässä on syy. Miksi? Ensinnäkin pelin ohjattavuus on todella hyvä. A-nappia käytetään laukaisuun ja B-nappia syöttämisen ja pelihahmo-ohjauksen käytetään D-pädiä. Blades of Steel on ihan tyypillinen jääkiekkopeli, miinus muutama moodi. Tässä pelissä on vaan Exhibition ja Tournament mode. Exhibition mode on semmonen moodi, jossa vaan valitaan joukkueet ja pelataan yksi peli. Kun taas Tournament, eli turnausmoodi, on ihan vähän niin kuin pelais Stanley Cupin playoffeissa. Elikkä niin. Tavoitteena on saada enemmän maaleja kuin vastustajajoukkue, mikä taas on ihan tyypillistä, koska tämä peli on ihan tyypillinen jääkiekkopeli. Mutta tässä pelissä on yksi asia, mistä kaikki, jotka ovat pelanneet tätä peliä, muistavat tämän pelin, ja se on tappelu. Joinain kertona, kun törmäät vastustajan pelaajaan, ne alkavat lyödä toisiaan, niin se aloittaa tappelun, jossa täytyy rämpyttää A- ja B-näppäimiä, kunnes vastustajan pelaaja kaatuu maahan, tai sitten sun pelaaja kaatuu jos häviät. Toisen erän jälkeen on mahdollista pelata minipeliä, joka muistuttaa vähän niinku Gradiosta. Ja sen jälkeen näet mainoksia muista Konamin peleistä, kuten Jackal ja Contra, mikä on kiva lisäys peliin. Joten pelattavuus on edelleen hyvä näiden vuosien jälkeen. Joten tiivistettynä tämä peli on hyvä. Joten olen valmis antamaan Blades of Steel pelille lopullisen arvosanaksi 7/10. Tämä peli on edelleen hyvä ja hauska pelata. Mutta tämä peli on vähän vanhentunut tuolla graafisella ja äänitasolla. Ja tässä ei ole niin paljon montaa moodia. Joten se saa 7, eikä enempää. Joten ensi kertaa minä olen X82 ja minä sanon, että kiitos kun katsoitte videon. Ja nähdään pian. Ai niin joo, yksi juttu. Vittuun Konami! Hey, thank you for watching my video. If you want to see more of my videos, just hit the subscribe button, like this video, and share this video on social media sites like Facebook and Twitter. Also, check out some of my other videos and don't forget to check out my Facebook and Twitter and Instagram pages. Links are in the description. Also, a huge thanks to Professor 8-Bit who makes my thumbnails.
so you should go and check out his channel as well. Link to his channel is also in the description. So, goodbye for now.